Morjesta. Kello on vähän jälkeen 8 ja taustalla näkyy Stetinden, Norjan kansallisvuori. Ja olin tässä juurella just yö ja tässä ollaan nyt heräilty ja syöty aamupaloja. Ja tänään oli tarkoitus kiivetä Halsfortopille, mikä nousee aivan tuohon Stetindenin vierelle. Siitä jatkuisi vielä kalliokiipeilyreitti tonne ihan Stetindeninkin huipulle, mutta sinne vaatisi kiipeilyvarusteita ja kiipeilykokemusta, joten myö ei sinne lähetä. Mutta Halsfortopille on tästä joku 5 kilometriä suuntaansa ja se nousee semmoiseen 1340 metrin korkeuteen. Mutta joo, me tässä hoidellaan vielä aamutoimet loppuun ja puretaan teltat ja muut. Ja sitten lähdetään tolle reitille, se lähtee tosta ihan vierestä. Yksi ihan hyvä juttu on kanssa, että täällä ei näy juuri ketään. Kaksi vuorikiipeilijää on lähtenyt tonne polulle, mutta muuten ei ole ketään näkynyt, että on ihan hiljaista. Mikä on vähän yllättävääkin, mutta meidän kannalta hyvä juttu. Jep, sitten päiväreppu täyteen ja menoksi. Heti alkuun tommosia pirun liukkaita kallioita, mistä piti kavutaan ylös. Heti otetaan luulot pois. Hyvin soijaiset tunnelmat heti alkuun. Aika lämmin päivä tulos. Nostiin puurajaa yli. Mukava tuulenvire käy täällä. Kuivaa vähän hiet. Siinä olisi meidän taukopaikka.
Jep, breikki pietty ja sit matka jatkuu. Ainakin mitä netistä luin, niin pitää se vaativin nousu olla tuossa lopussa. Mutta katsotaan. Hyvin ollaan päästy tähän asti. Joo, rinnettä ilmeisesti pitää sivuuttaa ja mennä ylöspäin. Nyt näyttää tuo mäki jo siltä, että järkkäri menee reppuun. Tarvitaan molempia käsiä. No, käydään vähän matkaa nousee ja katsotaan miltä se alkaa tuntua. Että aina voi jänistää, jos ei halua. Kiipeilyhanskat käteen, saa vähän grippiä. Joutaa takin taas ottaa pois. Aika moista. Ilman, kun täällä ei turisteja olekaan, kun tää nousu on tämmöstä. Selittää asian. Viimeiset metrit vielä. Oho. Miten se vanha sanalasku menikään? Huipun takaa löytyy aina uusi huippu. Jospa se olisi viimeinen. Jakohan tää kohta loppusi. Yes. Siellä alkaa näkymään ja huipun kivet. Yes. Onpahan ollut matka. Lähdetään takaisin päin ja minä kiitän ja kuittaan, kun katsoit videon. Kiva tuulenpuuskat tähän. Tilaa kanava ja tykkää.